Tässä videossa käydään läpi Mlakratop ja arvioidaan, millainen se on sijoittamisen ja verkkokaupankäynnin näkökulmasta. Jos etsit alustaa, joka liittyy tekoälypohjaiseen kaupankäyntiin, markkina-analyysiin tai automaattiseen treidaamiseen, on tärkeää katsoa sekä ominaisuuksia että riskejä rauhallisesti ja kriittisesti. Mlakratopin kaltaisissa palveluissa kiinnostavia asioita ovat yleensä käyttöliittymän selkeys, markkinadata, mahdolliset automaatiotyökalut, tilinhallinta ja se, kuinka hyvin palvelu sopii eri kokemustasoille. Hyvä alusta tekee olennaisen helposti nähtäväksi, mutta pelkkä moderni ulkoasu ei vielä kerro mitään palvelun luotettavuudesta. Kun arvioit tällaista työkalua Suomessa, kannattaa tarkistaa ainakin se, miten palvelu esittelee toimintansa, mitä omaisuuseriä tai markkinoita se tukee, millaisia kuluja tai ehtoja siihen liittyy ja löytyykö selkeä asiakastuki. Myös tietoturva, käyttöehdot ja mahdolliset lisenssi- tai rekisteritiedot ovat tärkeitä. Jos alusta lupaa nopeita tuottoja tai täysin automaattista voittoa, siihen kannattaa suhtautua varovasti. Tekoäly voi auttaa analyysissä, mutta se ei poista markkinariskiä. Kurssit voivat muuttua nopeasti ja tappioiden mahdollisuus on aina olemassa. Yhteenvetona Mlakratop kannattaa arvioida samalla logiikalla kuin mitä tahansa muuta kaupankäyntialustaa. Selkeys, läpinäkyvyys, ehdot, tuki ja riskien hallinta ratkaisevat paljon. Ennen talletuksia tai kaupankäyntiä varmista aina, että ymmärrät, miten palvelu toimii ja sopiiko se omaan riskitasoosi. Tämä video on tarkoitettu vain tiedoksi, eikä se ole sijoitusneuvo. Kaupankäyntiin liittyy riski ja voit menettää osan tai kaikki sijoituksesi.